Huomenta vaan kaikille. Aika kiva, mä oon tälleen myöhässä heti viikon ensimmäisenä koulupäivänä. Yes. Aina kun sä avaat auton oven tämmösen lumisateen jälkeen. Aina. Ahkeraa opiskelua tässä luokkakaverin kanssa kokista ja koulutehtäviä. Kiinnostaa kun kilo. Kyllä te tiedätte. Ollut kyllä tosi mielenkiintoinen koulupäivä tähän mennessä. Meillä opettaja olikin kipeänä, niin meillä ei ollut lähitunteja ollenkaan, niin piti kahdestaan tehdä sitten luokkakaverin kanssa yhtä ryhmätehtävää. Meillä on viestinnän kurssi menossa ja meidän pitää mennä tonne kylille kahtomaan ja kuuntelemaan yhtä kokousta ja tekemään muistiinpanot siitä. Niin tämmönen koulupäivä sitten tänne. Niinku. Siksi tarvitaan koulutusta, opettamista, oppimista, kasvamista. Että semmonen kokous tällä kertaa. Oli kyllä aika tylsää käydä kuuntelemassa. Tulipahan nyt käytyä kuitenkin. Jotenkin tuntuu niin turhalle tää koulupäivä, mikä meillä tänään oli, kun tosissaan ei ollut mitään kunnon kontaktitunteja, että opettaja olisi ollut läsnä ja neuvonut jotain tehtäviä, mitä meidän pitää tehdä ja kaikkea tämmöstä, niin jotenkin semmonen olo vaan. Tästä mä tykkään tosi paljon tästä kukka-asetelmasta. Tää näyttää ihana aidolle vielä. Tajusin, että nuo on ollut mulla koko yön tuolla pakkasessa. On varmaan filposta, kun kääriytyy tässä nuitten pariin. Täällä mun kämpässä vallitsee tällä hetkellä ihan järjettömän kokoinen kaos, koska no ainakin mun näkökulmasta ajatellen tai mun mielestä ajatellen, niin mulla on menossa tämmönen ikuisuusprojekti, koska mä rupesin tyhjentämään mun vaatekaapin ja sitten tommosen työ kautta koulukaapin, missä mä pidän kaikkia mappeja ja kirjoja, askartelutarvikkeita ja kaikkea tommosia. Niin ne on kaikki täällä mulla pitkin pokin lattioita, niin täällä on semmonen ihan hirveä sotku. Ja mun pitäisi se siivota tässä mahdollisimman nopeasti ennen torstaita valmiiksi. Mä kans lukeudun näihin ihmisiin, että mä innostun tosi helposti tekemään erilaisia asioita ja mä ajattelen aina, että jes, että nyt mä jaksan ja tsemppaan itteni näiden asioiden parista. Mä teen ne niinku huolella alusta loppuun. Sitten kun sattuu käymään niin hyvää tuuria, että löytyykin joksikin aikaa jotain muuta mielekkäämpää tekemistä, niin kaos on niinku valmis. Ei tarvii mitään muuta. Äiti tietää, terkkuja kotiin. Kerkesinpä aloittaa myös tämän videon editoimista pikkuhiljaa. Ei oo illalla niin iso urakka sitten. Päivä alkaa olla näillä näkymin aika pulkassa ja mä luulen, että tässä ei tapahdu sen mitään ihmeellisempää, joten mä taidan lopetella tämän päivän videon tähän. Mä tosissaan teen tässä tämmösen 5 päivän mittaisen vlogiputken ja joka päivä siis 5 päivän sisällä tulee olemaan My Day-video tässä mun kanavalla, jotenka pitemmittä puheitta hyvää yötä toivotan teille kaikille ja nähdään taas huomenna uuden videon parissa. Moi moi!